Niin kuin tästä klipistä havaitsimme, niin ukrainalaiset ovat droneilla hyökänneet Venäjän sotilaallisen tukikohtaan, joka sijaitsi alle 200 kilometrin päässä Suomen rajasta. Ja Ukrainastahan olisi niin kuin linnuntietä matkaa tähän Venäjällä olevaan sotilaalliseen tukikohtaan noin 1800 kilometriä. Mutta nämä droneen kantamathan ei varmaan ole parhaimmillaankaan kuin jotakin 1000 kilometriä. Niin se on nyt epäselvää, mistä tämä drone on niin sanotusti lähetetty matkaan. Niin riippumatta siitä, mistä nämä droneet on lähetetty matkaan, niin se, miten näihin iskuihin reagoidaan, on nyt ratkaisevan tärkeää. Ja tämä Stubbin reagointi mun mielestä edustaa jo niin sanottuja maininnan laukauksia 2.0. Missä mielessä? No siinä mielessä, että nämä maininnan laukauksethan oli silloin ennen talvisotaa neuvostoliittolaisten todennäköisesti heidän oman tykistönsä laukauksia lähellä Mainilan kylää, josta niin kuin neuvostoliittolaiset sitten sai semmoisen tekosyyn hyökätä sitten Suomeen, kun heillä oli todellisuudessa muut syyt silloin hyökätä, jotka liittyi tämmöisiin strategisiin puolustusintresseihin, joita he eivät saaneet silloin Suomelta, vaikka he niitä pyysivät. Mutta tämä Stubbin lausunto nyt tietyllä tavalla on analoginen tälle Mainilan laukaukselle siinä suhteessa, että se voi pahimmillaan johtaa taas Venäjälle tekosyyhyn hyökätä Suomeen, koska tämä on erittäin vihamielinen lausunto nyt Venäjää kohtaan. Ennen kuin analysoimme tarkemmasti tätä Stubbin niin kuin kommenttia suhteessa tähän Ukrainan drone-iskuun tuonne Venäjän sotilastukikohtaan, niin on syytä katsoa muutama tämmöinen fakta, joka koskee presidentin virkaa. Ensinnäkin Yhdistyneiden kansakuntien, eli YK:n peruskirjan mukaan valtioiden johtajien tulee edistää rauhaa ja turvallisuutta maailmanlaajuisesti. Ja tämä on niin kuin tämän peruskirjan ensimmäisen artiklan pääpointtia kohta. Ja sitten presidentti toimii puolustusvoimien ylipäällikkönä Suomessa ja johtaa Suomen ulkopolitiikkaa yhdessä valtioneuvoston kanssa. Siksi presidentin tärkein tehtävä on edistää rauhanomaisia ratkaisuja ja diplomatiaa konfliktien välttämiseksi. Ja mä huomautan, että sota ja sotiminen eivät edusta rauhaa. Sotiminen voi olla niin kuin viimeinen tila, johon ajaudutaan, mutta se ei edusta rauhaa, jota valtioiden johtajien tulisi ensisijaisesti edistää tämän YK:n peruskirjan valossa ja hengessä. Ja nyt Stubb rikkoo räikeästi tätä YK:n peruskirjan periaatetta. Ja katsotaanpa nyt hieman tarkemmin näitä Stubbin lausuntoja ja analysoidaan niitä. Stubbhan totesi tuossa, että meidän pitää nyt vain tottua siihen, että meillä on sotaa rajoillamme. Mutta tämähän on niin kuin tämmöisen pienvallan, eli Suomen valtion päämieheltä, johtajalta, eli presidentiltä aivan älytön lausunto. Nimenomaan päinvastainen on totta, eli meidän ei pidä missään nimessä tottua siihen, että sotaa on meidän rajoillamme, vaan se on se, mikä pitäisi viimeisen asti pyrkiä välttämään. Tulisi tehdä kaikki sen eteen, että vältettäisiin se tilanne, että sota on rajoillamme. Ja nythän ei ole kyse siitä, että käykö meidän naapurivaltio sotaa jotakin toista valtiota vastaan jossakin kauempana, vaan siitä, onko se sota meidän rajoillamme. Huomatkaa, että meidän raja ei ole sama kuin Venäjän ja Ukrainan välinen raja, vaan meidän raja on Suomen ja Venäjän välinen raja. Ja siihenhän tämä Stubbin lausunto nimenomaan viittaa, että meidän pitäisi, eli meidän suomalaisten tulisi tottua siihen, että sota on meidän, eli Suomen rajoilla. Tämä on nyt tärkeää niin kuin ymmärtää tämä konteksti, mihin tämä Stubbin lausunto oikein tässä viittaa. Ja nimenomaan tähän ei tule tottua, mutta tämä Stubbin lausunto voidaankin nähdä niin kuin pyrkimyksenä tämmöiseen aivopesuun ja propagointiin, jossa kansaan pyritään saamaan ja luomaan sellaista mielialaa, joka hyväksyy sotatoimet Venäjää vastaan. Siinä mielessä tämä Stubbin lausunto on niin kuin johdonmukainen, mutta jos sitä ajatellaan siinä mielessä, että presidentin tärkein tehtävä olisi niin kuin
suojella ja turvata oman maansa niin kuin itsenäisyyttä ja sitä rauhantilaa, niin kuin tuo YK:n peruskirjan henki niin kuin sanoi. Eli sitä rauhantilaa tulisi valtioiden johtajien ensisijaisesti niin kuin turvata. Niin jos Stubbi niin kuin noudattaisi sitä politiikkaa, niin silloin hän ei antaisi tämmöistä lausuntoa, vaan sanoisi eri tavalla sillä lailla, että meidän pitää nyt pyrkiä tekemään kaikkemme diplomatian kautta, että sota ei olisi meidän rajoillamme. Mutta lausunto, että meidän pitää tottua siihen. Meidän pitää nyt vain tottua siihen, että meillä on sota rajoillamme. Se viestii täysin erilaista henkeä. Se viestii sitä, että nyt tilanne on se, että meillä on tuommoinen sota tuossa meidän rajalla ja meidän pitää vain tottua siihen. Eli meidän ei pidä nyt niinku vastustaa sitä tilannetta ja lähteä niinku diplomatian kautta muuttamaan sitä tilannetta, vaan meidän pitää samaistua ja tottua siihen. Eli tällainen retoriikka pyrkii niinku muuttamaan kansan asenteita ja valmistamaan heitä jopa ehkä hyväksymään niinku jatkuvan niinku tämmöisen konfliktin ja mahdollisesti jopa tukemaan sotilaallisia toimia naapurissa olevaa suurvaltaa vastaan. Niin tämä on aivan älyttömän huolestuttavaa nytten. Ja tämä Stubb, joka on tämmöinen oikea niin kuin globaalistien marionetti, niin silloin kun, ja tämmöinen Suomea, niin kuin Stubbhan oli tämmöinen oikea Naton propagoja, joka ajoi niin kuin Suomen suurin piirtein tuonne Natoon. Niin nyt kun hän niin kuin toteaa tähän tyyliin, niin tämä on selkeä tämmöinen manipulointi, lause, jonka kautta pyritään niin kuin kansan näkemystä ja semmoista suhtautumistapaa niin kuin tämmöisen propagandan kautta muuttamaan siihen, että kansa niin kuin hyväksyy ja tottuu siihen, että no tuossa meidän rajalla on sotatila. Ja silloin kun se kansa tottuu siihen, että meidän rajalla on sotatila, se kansa tottuu silloin näkemään Venäjän koko ajan vaan enenemässä väärin vihollisena Suomea vastaan, eli Suomen vihollisena, jota vastaan tulee jopa ehkä aseellisesti sitten pyrkiä vastustamaan. Niin siten tämä Stubbin lausunto tietyllä tavalla valmistaa Suomen kansalaisia suureen konfliktiin Venäjää vastaan. Ja tämähän on niin kuin päinvastainen, mitä se YK:n peruskirjan henki kertoi. Eli pitäisi tehdä kaikki sen eteen, että niin kuin pysyisi rauhalliset välit. Ja jos tehdään kaikki sen eteen, että pysyy rauhalliset välit, niin silloin se prosessikin, johon siihen pyritään, täytyy olla niin kuin rauhanomainen. Eli tämmöinen diplomaattinen dialogi valtioiden välillä. Mutta Suomi on omatoimisesti lyönyt tämmöisen diplomaattisen dialogin niin kuin poikki. Se on tehty suomalaisten aloitteesta ja tämä Stubbin lausunto tukee sitä tämmöistä vihamielistä asennoitumista meidän naapurissa olevaa suurvaltaa vastaan. Ja mehän tiedetään, että historiallistikin niin kuin tämmöisiä vastaavia lausuntoja, mitä Stubb antoi, että meidän pitää nyt vain tottua siihen, että meillä on sotaa rajoillamme, niin tämmöisiä vastaavia lausuntoja on käytetty oikeuttamaan sotilaallisia toimia ja luomaan kansan tukea sodalle. Ja tämmöinen lausunto voi niin kuin toimia välineenä, jolla pyritään saavuttamaan kansan tuki Venäjän vastaiselle sodalle, sillä ilman tämmöistä kansan tukea pitkäaikaisen konfliktin ylläpitäminen ja laajamittaisten sotilaallisten toimien oikeuttaminen olisi erittäin vaikeaa. Niin siksi Stubb pyrkii tietyllä tavalla normalisoimaan sodan. Tämä on nyt tosi tärkeä ulottuvuus. Eli tämä Stubbin lausuntohan niin kuin viestii sitä, että tämä on niin kuin nyt uusi normaali, mihin meidän pitää tottua. Ja kun presidentti niin kuin sanoo, että meidän pitää tottua siihen, että sota on rajoillamme, niin kuin hän pyrkii mahdollisesti silloin niin kuin normalisoimaan sodan olemassaolon ja vähentämään kansan vastarintaa konfliktia kohtaan. Ja tämä voi pahimmillaan niin kuin johtaa tilanteeseen, jossa kansa sitten hyväksyy sotilaalliset toimet ja mahdolliset uhraukset niin kuin paljon helpommin. Toisin sanoen, jos tarkoituksena on Suomen niin kuin laajamittaisesti ja sotilaallisesti yhtyä esimerkiksi taisteluun Venäjä vastaan
Ukrainan kanssa samassa rintamassa, koska Stubb on toitottanut sitä, että Ukrainan täytyy voittaa tämän sotaan, niin silloinhan Stubbin mukaan meidänkin täytyy tehdä kaikkemme sen eteen. Niin jos Suomi on siihen valmis, tai nämä Suomen päättäjät on siihen valmiita, niin sitten nyt heidän pitää saada kansakin siihen niin valmiiksi. Niin siksi kansan mieliala pitää saada siihen niin muutettua. Ja tämmöinen sodan normalisointi ja sen normalisointi, että meidän pitää tottua siihen, että sota on meidän rajoillamme, toimii tämmöinen propaganda nimenomaan sen edistämiseksi. Mutta tällöin Stubb toimii täysin päinvastoin, mikä olisi Suomen presidentin tärkein ja ensisijainen tehtävä. Suomen presidentin tärkein ja ensisijainen tehtävä on turvata Suomen kansalaisten rauhanomaisen elämän jatkuminen. Niin nyt Stubb on propagoimassa suomalaisia ehkä jopa sotaan Venäjää vastaan. Ja tässä mielessä nämä Stubbin kommentit toimivat ikään kuin Mainilan laukauksina. Ja sitten vielä tässä on semmoinenkin ulottuvuus, että tämmöinen lausunto, joka hyväksyy sodan olemassaolon ja pyrkii normalisoimaan sen, niin sivuuttaa samalla niin kuin mahdollisuudet tämmöisiin rauhanomaisiin ratkaisuihin ja diplomatiaan. Se sivuuttaa ne, koska se vaan toteaa, että meidän pitää nyt hyväksyä, että tämä on se normaali tila, että meillä on sotatila tuolla meidän rajoilla. Se ei tämmöinen lausunto edes pyri siihen, että me lähdettäisiin hakemaan niin kuin diplomaattista ja rauhanomaista ratkaisua, joka olisi kumminkin niin kuin looginen edellytys aina kaikille pitkäkestoisille rauhalle. Koska pitkäkestoista rauhaa naapurivaltioiden välille ei voida saavuttaa ilman diplomaattista niin kuin yhteisymmärrystä. Niin siksi tämä Stubbin kommentti on niin, niin äärettömän typerä kuin olla ja voi ja sotakiihkoinen. Niin tämä olisi nyt erittäin tärkeää, että suomalaisten niin kuin ymmärtää. Ja Stubbhan totesi sitten myös, että Ukrainan tulee käyttää kaikki keinot siihen, että he voittavat tämän sodan. Ja tämä lausunto voidaan tulkita niin, että Suomi tukee kaikkia sotilaallisia toimia, joilla Venäjä voitaisiin kukistaa. Sehän on niin kuin johdonmukainen tulkinta tästä, kun tämän lausunnon antaa Suomen johtaja, eli presidentti. Mukaan lukien terrorismi-iskut. Ja mehän voidaan ymmärtääkin, että tämä drone-isku, joka on niin kuin 1800 kilometrin päässä Ukrainan maasta, niin sehän ei edusta enää mitään tämmöistä perinteistä sodankäyntiä. Se ei edusta enää edes mitään sissisodankäyntiä, koska sissisotakin perustuu siihen, että niin kuin pyritään siellä naapurin puolella, kumminkin siinä sotaa rintamaan linjassa tekemään tiedustelutyötä ja tuhotyötä, joka auttaa sitten sitä puolustautumista ja sen niin kuin hyökkäävän rintaman niin kuin heikentämistä ja niin poispäin. Mutta sitten tämmöinen hyökkäys, joka kohdistuu ihan eri puolelle maata, kauas sinne sotarintaman toiselle puolelle, niin tämä vastaa paremminkin terrorismi-iskua, mitä tämä Ukrainan drone-hyökkäys nyt oli. Se oli terrorismi-isku. Ja tuosta Stubbin lausunto, että Ukrainan tulee käyttää kaikki keinot, ei loogisesti sule pois terrorismi-iskua. Ja tämä Stubbin lausunto antaa myös hyväksynnän kaikille keinoille, joita Ukraina voi käyttää. Ja tämä on niin kuin aivan älyttömyyttä. Ja se pitää ymmärtää, että tämä isku tehtiin alle 200 kilometrin päähän Suomen rajasta. Niin silloin Suomen presidentin tulisi ensisijaisesti tuomita kaikki tämmöiset aggressiiviset niin kuin iskut ja sotatoimit, jotka on Suomen rajan lähellä, koska Suomen presidentin tulisi ensisijaisesti vain huolehtia siitä, että Suomen rajalla on rauha. Se on se ensisijainen tehtävä, ja sitten kun se on niin kuin huolehdittu, sitten voidaan ruveta niin kuin moralisoimaan muista asioista, jotka tapahtuu toisella puolella maapalloa tai jossakin siellä kauempana. Mutta se ensisijainen tehtävä on niin kuin pyrkiä huolehtimaan sen oman rajan turvallisuus ja rauhallisuus. Mutta nyt kun tämä tietynlainen terroristi-isku sitten tapahtui tuossa alle 200 kilometrin päässä Suomen rajasta, niin Stubb antaa sille hyväksynnän ja tietyllä tavalla tukee sitä ja propagoi, että siihen tulee tottua. Niin tässä ei ole enää suurtakaan laadullista eroa siihen, että se isku olisi suurin piirtein tehty Suomen toimesta ja Suomen puolelta. Ei silloin enää niinkään väliä. Tehdäänkö se isku Suomen puolelta, Venäjän puolelta vai Ukrainan puolelta vai mistä se isku itse asiassa siihen kohteeseen tulee? Vaan
sillä on väliä, miten me suhtaudutaan siihen iskuun. Ja Stubb suhtautuu siihen iskuun nyt juuri sillä tavalla, että ikään kuin se voisi jopa olla Suomen tekemä, koska se antaa sille kaiken tukensa. Ja mä tarkoitan tällä, että ikään kuin se voisi olla Suomen tekemä sitä, miten Venäjän johtajat reagoi tähän Stubbin niinkö kommenttiin tästä. Ne reagoi siihen sillä lailla, että tuo Suomen johtajahan täysin tukee tuota samalla tavalla, kun se olisi melkein itse ampuneet tuon ohjuksen tonne. Niin tällöin Suomesta muodostuu Venäjän johtajien silmissä yhtä vihamielinen kuin Ukraina on nyt näille Venäjän johtajille heidän silmissään yhtä vihamielinen. Niin nyt Venäjän johtajilla rupeaa olemaan täysin samanlaiset syyt tehdä erikoisoperaatio Suomeen, kun heillä oli tehdä erikoisoperaatio Ukrainaan. Ja sitten jos Venäjä tekee jossakin vaiheessa aloittaa tämmöisen erikoisoperaation tekemisen Suomeen, niin me voidaan jo etukäteen arvata, että Suomen media ja kaikki nämä poliitikot huutaa sitä, että katsokaa nyt, me tiedettiin, että Venäjä tulee hyökkäämään Suomeen. Ja siksi meillä on nyt hyvä asia, että me kuulutaan NATOon, että meillä on niinku liittolaisia ja niin poispäin. Mutta ei. Todellinen syyhän on se, että mitä tämän NATOon liittymisen yhteydessä ja sen jälkeen meidän omat poliitikomme ja johtajamme ovat sanoneet. He ovat koko ajan pahentaneet tätä tilannetta ja vienneet tätä tilannetta vihamielisesti siihen suuntaan, että Venäjälle ei kohta enää jää muuta vaihtoehtoa kuin tehdä tämmöinen erikoisoperaatio Suomeen päin. Siksi, koska Suomen johtaja, presidentti, jo antaa hyväksynnän sille, että Suomen rajoilla on sotatilaa ja sille, että tämmöisiä terrorismi-iskuun verrattavia iskuja tehdään ihan Suomen rajan niin kuin tuntumassa. Niin silloin, jos Suomen johtaja, eli presidentti, tukee näitä terroristi-iskuja, niin se on jo niin tämmöinen vihamielinen osoitus Venäjää kohtaan, että Venäjän johtajat ei voi enää olla niin kuin tulkitsematta sitä missään muussa valossa kuin siinä valossa, että Suomi on valmis tekemään kaikkensa sen eteen, että Venäjä tuhotaan. Niin siksi Venäjän johtajille ei kohta enää ole loogisesti mitään muuta niin kuin mahdollisuutta kuin alkaa suorittaa tämmöistä erikoisoperaatiota Suomea kohtaan. Ja nämä on siis seurausta siitä, miten Suomi reagoi Venäjään, eikä siitä, että Venäjä on mielivaltainen ja valloitushaluinen, niin kuin, että se haluaa valloittaa koko maailman suurin piirtein ja Suomi on vaan nyt sitten seuraavana vuorossa. Mutta kun ei siitä ole kyse, vaan siitä, miten me täällä reagoidaan ja minkälaisia kommentteja nämä meidän johtajat oikein antaa. Ja tämä Stubbin lausunto, että Ukrainan tulee käyttää kaikki keinot siihen, että he voittavat tämän sodan, niin tämä Stubbin lausunto ei huomioi sitä, että pienvaltion, kuten Suomen, turvallisuus riippuu niin kuin suurelta osin siitä, että meillä on vakaat ja rauhalliset suhteet naapurissa olevaan suurvaltaan. Ja tämmöinen lausunto vaan niin kuin provosoi Venäjää. Ja siksi, koska se provosoi Venäjää, niin se heikentää meidän suomalaisten turvallisuutta. Niin tässä mielessä Stubb toimii päinvastoin, mikä olisi presidentin ensisijainen tehtävä. Koska presidentin ensisijainen tehtävä olisi edistää rauhanomaista ratkaisua ja diplomatiaa konfliktien välttämiseksi. Ja lausunto, joka tukee sotilaallisia toimintaa, heikentää johdonmukaisesti diplomaattisia niin kuin tämmöisiä ponnisteluja ja voi pahimmillaan johtaa eskalaatioon ja semmoiseen niin kuin erikoisoperaation tai sodan syttymiseen. Sen seurauksena, että Venäjä kokee oman turvallisuutensa niin uhatuksi Suomen taholta, että niiden pitää niin kuin ryhtyä tämmöiseen erikoisoperaatioon. Ja se on aina sanottu, että eihän Suomi voi ikinä uhata Venäjää, eikä niin kuin Venäjä voi oikeasti niin kuin johdonmukaisesti ikinä kokea Suomea turvallisuusuhkana. Mutta katsokaa nyt, mitä Stubb päästelee suustaan. Meidän rajan lähellä tehdään terroristi-isku Venäjän sotilaalliseen tukikohtaan, ja Stubb antaa sille kaiken tukensa. Ja sitten sanoo, että meidän suomalaisten pitää tottua siihen, että Suomen rajoilla on niin kuin sota menossa. Tämä on juuri sitä, että nyt kun Suomi kuuluu NATOon, niin me puristellaan oikein nyrkkiä ja suurin piirtein tartutaan jo rynnäkkökivääreihin täällä. Ja ollaan eturintamassa niin kuin lähdössä sotaan yhdessä Ukrainan kanssa niin kuin Venäjää vastaan. Ja miksi me nyt
tai meidän johtajat toimii näin. No siksi, kun nyt me ollaan liittouduttu näiden globaalistien kanssa ja Yhdysvallat todellisuudessa Bidenin hallinto sanelee niin kuin Suomenkin ulkopolitiikan, niin nämä meidän johtajat on vain tämmöisiä puhuvia päitä, jotka toteuttaa toisella puolella maapalloa olevan suurvallan niin kuin tahtotiloja. Ja he eivät oikeasti välitä niin kuin Suomen maasta tuon taivaallista, eikä Suomen kansalaisista. He käyttää vain Suomea ja Suomen kansalaisia niin kuin välineinä heidän sotakiihkoisten tavoitteidensa toteuttamiseksi. Ja valitettavasti meidän presidentti Stubb on heidän puhuva pää. Ja Suomen kansa on äänestänyt Stubbin niin kuin presidentiksi. Mutta ehkä meidän kansa nyt saa sitä, mihin tämmöinen maallistuminen ja luopuminen kristillisestä elämänkatsomuksesta, joka pitkään hallitsi Suomessa, niin johtaa. Se johtaa siihen, että kansa niin sanotusti tyhmentyy ja valitsee itsellensä erittäin epäpäteviä johtajia. Ja niin kuin Raamattukin sanoo, että silloin kun Jumala rankaisee jotakin luopunutta maata sen synneistään, niin Jumala antaa sille maalle niin huonoja ja pahoja johtajia, että ne johtajat vievät sen maan sitten suureen onnettomuuteen. Ja valitettavasti Suomelle on juuri näin käymässä. Niin nyt kannattaa vaan rukoilla Jumalalta armoa ja sitä, että hän antaisi niin kuin katumusmielialaa myös näille Suomen johtajille. Mutta ennen kaikkea nyt kaikkien kristittyjen tulisi ymmärtää tämä asia, että me ei olla tukemassa tätä hullutta. Ja sitä kautta tulla sitten osallisiksi rangaistuksista, jotka koittaa tästä maallistumisesta tälle kansalle.